Hei, miten menee, kamo? Joo, ihan hyvin. No, mitä vittu? Ai saatana, mitä vittua? Ei Marjo, mä en halua ongelmia. Mene takas omalle konsolille, mitä on niin? Eihän me ole olemana konsolia, mehän olemme kaikki samalla. Knuckles? Se on Mario, hän ottaa kilpailut liian tosissaan. Hän ottaa kaikki liian tosissaan. Nyt vittu, te saatanan paska-aivot, saatte ihan vitusti mun ranskalaisen. Hei, kato, mä padawani, niin musta tulee jedi! Ime kullia. Voi vittu, nyt se tulee, hei, nyt se on kaikki vittuun. No sitten pitää ajaa kovempaa. Panee taas sitä. Tuun täältä, saatana niin kovaa, että panee takin. Vittu! Niin kovaa! Vittu, mä otan jee, pötypötty. Ai vittu! Ai, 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 ai! Mulla on löysin sirvisilmä, sai vittu, nyt sattuu, ai, ai! Banaani. 23 vuotta on vittu minä ämpäreillä. 23 vittu vuotta! Voi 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 vittu vittu vittu, nyt se tulee äiti! Luigi! Se on turpaas niin kova. Ei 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 ei! Ai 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 hei! Mario, me voimme olla tavallisella vittu. Haluat sinä nopeutta vai? Mene sitten nopeampaa. Ole hyvä. Jee, mä nappasin sen viime, kun mä päätin sen. Nyt mä voin tehdä sen, mitä mä haluan. Ai. Ei. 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 Mario, me olemme samalla puolella. Ole veljesi. Minulla ei ole veljää. Joten sinä... Minä on Mario! Vittu, se on Kreitos! Aista vittu Kreitos! Minä on pakko päihittää kusipää! Krasmandipää! Tuo oli ilmapallo minulle! Aista vittu! Se on vahva kulli! No niin, Kreitos, kuolen! Vittu! Kreitos! 2000 vuotta... 210 vuotta myöhemmin. Enkä mä saa vaan bänneen YouTubesta ihan just oikeesti.